päällä. Seinän takana uinuu pitkät päivät täällä. Poika on täyttänyt 11 vuotta. R-päitä on päätään suot. Kirjoittaa riimejä matikan vihkoon, kun ei oo matikka kiinnostanut muutama viikko. Luurit pääs istuu omassa huoneessa, ovi lukossa vanhemmilta juodessa. Keskustelut ollut täällä yhtä huutoa, vanhemmat pelkää pienensä muutosta. Poikata ymmärtää ohjeet, on vaan pissestä mimmeistä aivan tohkeis. Sano saapansa mutaan, aamusta iltava luukutta musaa. Pitäis tehdä jotain aikan hyvän sään. 2 vuotta kannustettu menestymään. Isä kuvittelee kun poika luokassa loistaa, mut poja 6. pettari näyttää toista.